No niin, tervetuloa Digitalkisin YouTube-kanavalle, joka itse asiassa on nyt tämän kanavan ensimmäinen YouTube-video. Ja tällä kanavalla käsitellään liiketoimintaa, verkkokauppatoimintaa, AI-työkaluja verkossa, konsultointia sekä erilaisia tuotearviointia. Itse Digitalkisin web-sivusto on oikeastaan yhdistelmä yrityssivustosta kautta verkkokaupasta. Verkkokaupan alueena on tällä hetkellä juuri nyt Suomi, mutta Eurooppa-markkina on jo aktivoitu kauppaan. Ja kaupassa me tarjotaan teknologiatuotteita, jos vertaatte emolevyt, tietokoneet, näytönohjaimet, puhelimet, älykellot. Mulla itsellä on 30 vuoden kokemus IT- kautta operaatioalalla ja toiminut lukuisissa erilaisissa tehtävissä, kuten tuote- ja asiakassuhde- liiketoiminta kehityspäällikkönä. Ja toiminut totta kai myös niin kuin esimiestehtävissä monessa paikassa. Ja jos mietitään tätä niin kuin YouTube-kanavaa, niin minkä takia? Niin totta kai se, että sosiaalinen media, orgaaninen kasvu, niin se tulee näistä erilaisista kanavista. Samoin mä oon aktivoinut tässä jo niin kuin Facebook, Snapchat-kanavat, mutta niiden sisältöä ei ole vielä saatu valmiiksi. No yleensäkin tällä niin kuin kanavalla mä pyrin tuomaan erilaisia neuvoja verkkokaupasta, liiketoiminnasta, tuotteista, käytetyistä työkaluista niin kuin meidän seuraajille. Ja näistä esimerkkinä voi olla vaikka tämmöinen aihealue, että miten perustan yrityksen Viroon. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Tai yrityksen perustaminen Suomessa. Mutta hei, kiitos tästä kaikesta ja palataan kanavalla. Moi moi!